Thank you.
Jäätiöliikenne huomioon. Me ollaan Oppien terminaalin suunnassa. Loivisalan kadun ja Tehtaan kadun risteyksessä suunnassa yksi tällä hetkellä. Pysäköity auto. Ja tehdään niitä linja 2, kun saavutte Lasipalatsille suunnassa 2, niin ottakaa yhteyttä ja katsotaan, että kierretäänkö Eira väärin. Eli linja 2, suunnassa 2, kun saavutte Lasipalatsille, niin ottakaa yhteyttä. Ja raitioliikenteelle tiedoksi. Väripysäköity auto Olympian terminaalin suunnalla on saatu siirrettyä ja liikenne jatkuu normaalisti. Ei tarvitse enää ottaa yhteyksiä loppiin.
Thank you.
Kiitos.
Thank you.
Thank you.
Brennan. Yes, moi, moi. Thank you.
Kiitos.